alkaa ennen neljää. Sitten se veti vähän liikaa. Avustava se oli. Kentälle tähän Kalajokilaakson otteluun, korjaan isännöimään otteluun, FC YPK-KPV. Joukkueiden avauskokoonpanot ovat seuraavanlaiset. KPV 1, Joonas Myllymäki, 2, Jaki Lendi, 4, Jankukassa Sai, 9, Ville Ruuhka, 12, joukkueen kapteeni Aki Sipilä, 15, Henri Myntti, 19, Bright Morrow, 21 Timo Rauhala, 66 Teemu Mäki ja 19 Tänään Teemu Soini Kuopiosta ja avustavina Tuomi Levettinen Kuopiosta ja Seppo Nuorla Haapavedeltä. KPV:n vaihtopelaajat ovat tänään 7 Petteri Jokihaara, 11 Ere Kentälä, 18 Jouni Ahvenkoski, 23 Harri Heijerman, 35 Aki Lyyski, 37 Joonas Pennanen ja 99 Aki Reijas. Ja taustahenkilönä KPV:llä ovat päävalmentajana Antti Ylimäki, valmentajina Rasmus Gruberi ja Niko Kalliokoski, joukkuejohtaja Tuomas Moilinen. Kotijoukkueet se ykkään vaihtopelaajat tänään 2 Raleko Kolovits, 6 Aleksi Hedetniemi, 12 Aksi Syrjälä, 13 Jaakko Alasuutari, 15 Jarmo Junno, 20 Juuso Takanen. Ja taustahenkilöt tänään päävalmentajana Rakan Peits ja maalivahtivalmentaja Juha Ansamaa. Joukkue johtaa Harri Stoola ja huoltaa Takarivista ei näkynyt mitään. Ja nyt sulle vielä oksensa.
Mikä se on raikki? Ja tästä tilanteesta se ei vaan numero 10 Nikola Ertse Keltainen. Thank you.
Kioskista on saatavalla tällä kelillä jäätölöä ja mehuja, että käykää hakemassa sieltä tässä ottelun aikana sitä puolella, jolla varmasti riittää jumia. Ottelu isäntään tänään on sanolla kitalaikunnaksi. Thank you.
Mene.
Rääkkäni, me ei tehtävä väliä yhdessä.
Ylivoimaa! Kyllä se on!
Thank you.
Sinne maalillees! Sano Seppo sille jotain. Seppo, sano sille jotain. Seppo! Eihän se joua kattella Seppo kaikki. Niin, joka tilanne. Varo jalkaa, kevari! Kioskiltahan saa jäätelöä, mehujäätelöä, makkaraa ja muuta kannattaa käydä ennen taukoa, ettei tarvitse jonotella. Puoliajallahan vessat toimivat yksikössä tuossa pääportin luona, koska urheilukentän viimeisessä puolessa, jos Seppo!
Mikä
Thank you.
Kyllä, täytyy muistaa. Kyllä, täytyy muistaa.
FC Jypan seuraava kotipeli on sunnuntaina 6.9. ja silloin vastaan tulee GTK, kello on 16. Seuraava kotipeli on vasta seuraava kertaa 6.9. sunnuntaina. Otteluisäntään tänään on sanomalehti Kalajokilla. Hyvä pelaajasta, kiitos! Tuomari on Savosta, sen puhutaan Gambia ja tänä Serbia. Ei, nyt Ereina se peli sitä. Älä vielä. No ei vielä, ei vielä. Tähän on melkein kyllä, että tuota on. Täällä on laupeja, että täällä takaa. Voita vaan suoraan. Siinä on paikka syöttää teemme. Ja nyt pojat painette, kun vauhti on menossa, jättäkää palaamme sinne kopereen maalille, että palaamme. Ima tulee 4 metriä asti pallo päälle.
Yleisöä tänään 1072, eli uusi yleisö. Se YPA vaihtaa kentällä pois numero 14 Rami Tirkkonen ja tilalle Ei, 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 ei
poikki, Mose! Ottelu isäntä tänään Sanomalehti Keskipohja. Pori ja kala ja vitaus. Tänäänhän molempien joukkueiden parhaat palkitaan Pohjanmaan leipoton luotepaketein ottelun jälkeen. Katsojen keskellä arvotaan tänään ottelusanne Kalajuslaakson tuotepalkinto ja 40-tuumainen LED-TV, eli pitäkää pääsy alla se sitä arvontaa varmaan. Come on, come on, come on.
Hinkalle olisi voinut laittaa vähän korkeammaksi. Kato mikä, 5-3. Mistä jo? Joo, se tekee. Ei. Jala vie kiinni. KPV:n kolmas ja tämän puolen ensimmäinen kulma. Ei se ole ulkona kentällä, sitä pitää tulla. Seppo, miksi sä puutut tuohon? Osta lippu. Seppo, tarkkana! Hei!
Ei leipi.
Kiitos, kiitos. Se oli tosi. Ai. Markkalo. Aika hyvinhän se on vielä. Yhden kerran se työtönäköjään. Niin se oli. No, ei mitään muuta. Tasapuolista. Hyvä oli. Mutta se on vielä keliä. Ja Leirit-TVn ja Ottelusen tuotepalkinnon arvontaa suoritettu, ottakaa pääsluvut esille. Varsinkin kannattaa sinistä väriäkin, mutta jos ensimmäisenä ei löydy pointtia, niin sitten on muita. Ottakaa pääsluvut esille. Hetken kuluttua kulmasta. Mä pyysin perheelle. Hyvä KPV! Elikkä sininen lippu ja numerot ovat F2, K,
Peli puuttuu vielä. Pisteitä. Reilu. TV on meillä. Vaihtaa pois numero 19 Bright Jono ja tilalle 23 Ari Heimo. Ja voittaja löytyy täältä. Onnittelut voittajalle. Kopiville tämän puoliaan neljäs kulma jo. Voittaja velipokaa. Seppo katteli peliä, ei muistanut tehtävää. Ei.
Sehän asuu viimeisenä YPAn pelaajan pää, ihan selkeä. Aika!
Sipilä kentällä 37 Joonas Pennanen. Joukkueesta numero 7 Joni Pakola. Lapsi Ypa kiittää katsojia, vierasjoukkuetta, tuomareita ja kotijoukkuetta ja toivottaa kaikille oikein turvallista kotimatkaa. Vastaan kello 16. Thank you.